sen pitemmittä puheitta tosiaan Hanna Hysch alkaa lukea runojaan. Ensimmäisen nimi on Pohjatonta. Minut on muka määritelty sanoin, toisten keksimin, syntymässä, jopa ennen sitä, pyytämättä, antamasi nimi. Ei ennusta mitään, kuule käskyä, ei elämä, tottele, kivisten taulujen sisuksiin kaiverrettua pakkopaitaa. Jos lasin läpi katsoisin, läpi kaiken sen suhun toivoa valaisisin, pintaa syvemmälle koskettaisin, edes hetken tai kauemmin, kerrankin, näkemättä, muka ilmeistä, mutta ei ohi ihmisestä itsestänsä. Samat silmät, toisilla tarkemmin rajatut, samat kyynelkanavat, miksi vielä virtaavat. Kiitos. Kaksi virtaa. Laukkaraukka, kelmeä. Simpukassa sipuli, ei helmeä. Läpikuultavat, läpinäkyvät, lähes mauttomat epävarmuuteni kerrostumat, kaipuun kartoittamat. Tunnistit tottumukseni, aloit kuoria, vaikka kärsisit vielä kitkeryydestä. Kätkit juureni maahan, ei kenenkään kalkitsemaan. Lempeydellä liotit, ihmistä idätit, kynsiäni kasvatit. Viisauden versoessa vain minä itken, itse kastelen, kaikki kerrokset läpäisten, vesi voihkii viruen läpi pohjamutien, unissani noissa, joissa olen ehjä, tai ainakin aidoimmillani edessäsi. Kiitos. Kolmannen runon nimi on Kuvastun. Sekin on tämmöinen mukavan lyhyt. En ole varma silmiesi väristä. Kun koitan katsoa, näen vain kuvani liian läheltä. Olisitko peilini monitahoisempi kuin tavallinen lasi, kestävämpi, vaikket särötön? Kuvastaisit minut hyvin kirkkaana, hukuttaisit hymyjen kareisiin tumman puhuvat sävyni, kirkastaisit valoani heijastuksina takaisin minuun. Kuin kuunaan en olisi sinun siltaasi pitkin tai aurinkosi kanssa astellut, kuin puolikkain kukon askelin, kasvot kuvajaiseen päin luotuina, kulkemaan kanssasi kyselemättä käsikkäin. Kiitos. Sitten on tämmöinen kuin vikasietotilassa. Joskus sitä ihminen pystyy semmoisessakin toimimaan. Olet naskali, kypärä ja turvaliivi, jotten hukkuisi omiin ajatuksiini. Itse tuntoni proteesi, vaikket yritä olla jatkeeni. Olet armoa, arjen tahdistin, raskaasta lumesta mielen linkoni puhdistin, haaveeni kohdistin, yli lyöntejä kaikujas kuuntelin. Nyt ilo on puolellani, ketä vastaan sitten taistelenkin, olet iskun vaimennin. Kiitos. Sitten ollaan päästy semmoiseen runoon, johon tiivistyy oikeastaan tämä mun taiteilijan nimi Hanna Hysch. Tämän nimi on Senioriitta Kahjo Riitta, jossa toinen T on suluissa. Jokin asettui tielleni, minä.
Virheeni osoitti, toisteli minä. Tahtoni tomuksi taltutti minä. Kuinka kehtaan elää sen, kerran sivistyksen niin reikäisen, taas kulmat kohoavat toiseuden. Vielä kerran anteeksi itselleni, vielä kerran rauhassa itsessäni, peittämättä muilta itseäni. Itseltäni mitään, en kysy enää, pystynkö roikkumaan riisuttuna kaapissa. Lumppu arvoton, arkkuunsa jo laskostettu on. Täällä valmiina, mitä varten maalaan tällaisia omakuvia, apinoita kannettavakseni. Kiitos. Ja nyt kun ollaan täällä Tampereella, niin pakkohan mun on tämmöinen lukea kuin Rotvallilla ja sen yli. Et ole eteerinen tai vain tuleen veretön vertauskuva, kun astut yössä varpailleni. Vai olinko se minä, joka lähdin mukaan musiikin, tuntematta askelia innoittajani seireenin? Hauraskaan et ole, yllätys humalassa huomaan hienomotoriikan hiipuvan toivon, ettet haihtuisi tanssin mukana, kun nouseva aamu palaa, tukkasi liekeissä vielä poltan kieleni. Yöllisessä kuumuudessa pyydän silti lisää salsaa makkaroilleni, muusia tielleni, tällä arjen tasaiseksi tallomalla, asfaltilla tulen nuolemalla, kun tapaan sinut taas korvissani soi. Kiitos. Sitten siirrytään vielä tunnelmasta toiseen. Tämän runon nimi on Kieltä yhdymme. Ja tässäkin on kaikenlaisia välimerkkejä, niin se voi tulkita miten haluaa. Ja me osaamme vuorosanamme, mutta askelkuvio ei sovi, ei enää tähän musiikkiin. Tempovat sen oudot tahdit, uudet ja väärät, jäsenet toisiinsa sotkeutuen. Mistä sinä alat, mihin minä lopun, puhun monin murtein, askelin kaikkoavinkin, mutta tänään kielesi kolkuttaa vieraana ihollani, vaikka puhuinkin sitä joskus sujuvasti kehollani. Tunne ilmaston muutos, tunne ilmassa kiintymyksen puutos. Kiitos. Sitten olisi toinen runo vähän samaa teemaa. Mä teen myös omaa musiikkia, niin tämä on myös vaeltanut biisiksi. Ei tosin samalla nimellä eikä ihan suoraan sellaisenaan, mutta kumminkin. Nauravasta naamarista. Alakynnessä alakuloinen, kyntäjä iän ikuinen, kuokkii, kysyy kynsillään, väleistä rivien yksinään. Kulottaa ja kaskeaa, tuhkaa silmiimme savuttaa, ymmärryksen ilmatila, tuskien turhien tukkima. Lentoon nousu kestää, tuttu tulivuori estää, laavan levittää ja lahottaa, muokkaa mielen maisemaa. Josko jotain yhteen sulaa tällä tulten tantereella tahdon taistelun. Tahdothan vielä sinäkin nähdä kanssani kevään ja Pariisin, Torren Eiffelin, kunnes kuolema meidät erottaa, ellei elämä ehdi ensin. Ellei elämä ehdi ensin. Aika jatkaa tätä pintaliittoa. Pakatkaa jo laukkuunne
lisää murheita matkaan, moottorin sahan pärinässä, olkaa urheita sen hampaissa, rattaissa kovan koneiston. Kiitos. Mitäs sanoo aikataulu, onko vielä yhdellä aikaa? Ei välttämättä. No, saman pituinen kuin äskeiset. Kiitos, mä vedän sitten vielä liekin heitin. No niin, pistetään noin alas. Ei paineita, ei paineita. Liekin heitin. Olen vahtinut hiillosta voimattomana, kun jokin sammuu sinussa, kytee vielä kyllä, jokin kylmä, himmeä hehku, lasiaisella kiilto, kipinöiden kivuliaasti kuluttaa sinua pois, kiduttaa meitä kuolettamalla liian hitaasti. On yritetty tikuilla, raapia, ristiä, asiaa, kokkoon, kaapia, pensaa saatava, saatana. Kantaa kastuneita oljenkorsia kehoosi, kalman kaipuuta kuhisevaan. Sytykkeeksi elävän elämän tulen. Mutta tukahdutat tahallasi, poltat sillat ja merkkisi vihaan tuota mustaa tulta. Sillä minutkin pitäisi valella, palamisen kestoaineella, mokomakin majakka. Niin monesti roihua reunalla, palkeita puhallan, taon ovea. Lähellä loppua palan, annan aina liian suuren louhin sydämestäni. Sen omistan sinulle, liekin sytytän kaksipäisen kynttilän. Kiitos.